Tästä Rovaniemen Lordi-aukiolta käynnistyi Kimi Räikkösen Citroen junior-tiimi kuljettajaura VRC-autolla. Ja tänään Kimillä oli 6 erikoiskoetta selvitettävänä. Kimi Räikkönen aloitti hyvällä ajalla ensimmäisellä erikoiskokeella. Hän oli toiseksi nopein. Edelle ehti vain tiimikaveri Espanjan Dani Sordo. Tilanteita alkoi sitten tulla toisella erikoiskokeella, kun Räikkönen kuuli nuotin väärin ja ajoi mutkaan liian lujaa. Tämän jälkeen auto päätyi lumipenkkaan, katkoen matkalla 3 pientä puuta. Lumitöiden jälkeen matka jatkui huoltoon, jossa autoon vaihdettiin rikkoutuneiden osien tilalle uusia. Ajohan oli hyvää tuossa ykköspätkällä ja kakkosellakin se oli hyvää. Ja sitten nämä vaan valitettavasti kuuluu nyt laji tässä alkuvaiheessa, että tultiin semmoista hyppysuoraa, jonka jälkeen oli meillä oikein 3 kiristyy ja Kimi tuli mutkaa ja käänsi vähän rajusti ja ei kääntynyt ja sanoi, että ei se ollutkaan vitonen. Just niin, että se oli 3 sitten. Hän itse myönsi, että hän kuuli väärin tai ymmärsi väärin sen nuotin, mutta niitä vaan sattuu. Että saa tietysti tuolta, kun meet kenen vaan luo, niin tulee pitkiä tarinoita, että se vaan kuuluu asiaan. No mitä siellä kabinissa sitten? Kiroiltiinko vai voivoteltiinko? No, määritellaisia voimasanoja käytettiin hetken aikaa siinä, mutta eihän se, niin kuin sanottu, se tapahtui ja pääasiat ollaan edelleen mukana, päästään jatkaa. Tämä on kuitenkin meille vaan testi, että mieluummin täällä kuin Ruotsissa. Tekevälle sattuu ja rajoja pitää kokeilla, jotta kokemusta karttuu. Huomenna ajetaan jälleen 6 erikoiskoetta Artik Lapland rallissa.